niin ei heikä, tänään tulee pisteitä. Tänään tulee, no niin hyvä. Mahtavat kelit. Jatkuu saneerissa. Yöllä on ollut mukavasti pakkasta, ei voi valittaa. Tässä tehdään tulla salaisuuksia tänne. Tää on niinku salaisuuksien kammia. Päivän agenda on tässä. Hyvä tänään, että kyllä nyt jotain suksin luista ne ei ikinä. Herra, se vettää kalsaria jalakaan vaikka 500 lämmintä. Suuri urheilujuhlan tunkua alkaa olla. Kauan kaivattu pikku viivästys taas saatiin aikaa. Hirveesti tulee lunta ja koekiekko peruttiin. Aikaa suoraan kisaa 11.15 sitten.